Terve, mä oon Dennis Rafkin, ollut Turussa yrittäjänä 35 vuotta. Perustettiin vaimoni Harjetin kanssa pizzeria Dennis tänne Turkuun, koska meille kerrottiin, että Turku on fantastisen hyvä paikka yrittää ja yrittäjäystävällinen kaupunki. Mä olen Matti Moi, artisti Turusta ja ikuinen turkulainen. Mä olen Teppo, artisti Turusta, johtajan veli. Olemme ylpeitä siitä, että saamme olla turkulaisia. Olemme aina olleet sitä ja pitäneet Turun lippua korkealla. Terve! Mun nimi on Mikko Kouki, mä oon Linnateatterin johtaja. Jos nyt ajattelee Turkua ja Linnateatteria ja miten meillä on mennyt, niin mun täytyy olla vaan kiitollinen, koska meidän ensimmäiseen esitykseen, mitä meillä oli vuonna 2003, ei tullut yhtään ihmistä. Ja tällä hetkellä me ollaan Suomen kuudenneksi katsotuin teatteri. Moi, mun nimi on Ressu. Mä olen ollut yrittäjä vuodesta 85, suurin piirtein sieltä 86-85 täällä Turussa. Itse asiassa me perustettiin ensimmäinen osakeyhtiö, mitä popmusiikin alalla suurin piirtein on, ainakin näillä seuduilla. Ja siitä asti mä oon ollut osakeyhtiöyrittäjänä ja nythän on vuosi 2010. Eli tähän asti on pysytty hengissä täällä Turussa Auranjoen rannalla. Hei, olen Pirko Keskinen, autoalan yrittäjä Turussa. Toiminut täällä jo yli 30 vuoden ajan. Tulin aikoinaan Etelä-Pohjanmaalta nuoren perheeni kanssa Turkuun. Opiskelin täällä ja toiminut yrittäjänä tosiaan yli 30 vuotta. Minusta Turku on maailman paras paikka asua, elää ja yrittää.